No persehän sinä fillaroinnissa tuli kipeäksi, jotenka helppo sisätyä kutsuu viikinkiä. Tää tuli saavan töitä. Päivää. Päivää, päivää. Olisiko sulla mitään pätkätöitä tai jotain tuollaista? Tuohon käyttäen teki varmaan ruokatunnilta tuolla. Mä oon siinä työn haussa ja työn tarpeessa. Kyllähän se sopii meille. Tervetuloa töihin vaan. Heti pääsi. Heti, tervetuloa. No niin. Ei, tää on hyvin yksinkertaista. Vitoinen päin ja takas. Ette kuiskaa kenenkään hanuriin pyyhkiä eikä mitään muuta. Ei nyt sentään mitään. Kuitin kanssa. Jo kuitti kanssa, ilman muuta. Aina kuitti. Saa kuitinkään paskalle. Aina saa kuitia, kelpaa vaikka verotukseen. Paskalle vaan. Terve, vessaan pitäis päästä. Onko iso vai pieni hätä? No aika iso on nyt. No se on vemma. Jaha, lipulla pääsee vai? Mä oon ihan uusi. Onko tämä menovettä ollenkaan? Voihan sitäkin pistää vähän. Se on vähän, se on sitten vielä 10, se on 50 tää puteli. Tuleeks pimeetä pulloa? Ai tänään vai? Hei, Liudmila! Halo! Kaks rivisti, p***kele! Anteeks! Vähän 5 markkaa! Perrana, heti kun kääntää selkäänsä, niin 2 Ludmilaa menee vessaan ilmatteeksi. Päivää! Tuleeko pimeetä pulloa? Mä en tarjoa. Valtio tarjoaa. Sano niille 2 Ludmilmalle, että mä tuun ottaa pikkuun pantiks kohta. Hyvää päivää. Tuleeko pimeitä pulloa tänään? Käy sitten hädällä vaan, muista pyyhki. Vähän tuotto saa hommaa. Tässä kun panna oma paskala pystyyn. Hei Ludmila, Tatjana, se on 5 markkaa. Näkää paskaa ne takas Venäjälle sitten. Hävyttävät, tulee paskaa ilmatteeksi tänne Suomeen. Pörkelee.